Kyllä tässä kieltämättä alkaa leiri tuntuu aika pitkältä tässä vaiheessa. Tämä ei ihan suunniteltusti kuitenkaan onnistunut. Sen voisin tässä paljastaa silleen, että leiri jatkuu täällä Helsingissä Urhean Alppimajoissa. 3 viikkoa takana, 2 viikkoa edessä. Tervetuloa vlogiin! Pääsin kesken leiri laittaa vähän rusettia kaulaan, kun tuli kutsu tonne yleisurheilugaalaan, missä mulle annettiin kunniamaininta tuosta kesällä tulleesta Suomen ennätyksestä. Ja oli vielä mukava gaalatapahtuma ja kätevästi nyt osui silleen, että oli synkronissa mun leirin kanssa, että oli valmiiksi täällä Helsingissä sitten, missä gaalakin. Minkä takia lähdin nyt Urheasta pois, niin tässä nyt kävi vähän silleen, että mä en ollut vielä ihan täysin päättänyt, että onko mä siellä Urheassa tämän koko leiripätkän vai vaihanko välissä sitten Pajulahteen, niin kuin on aiempinakin vuosina tehnyt. Mutta päätin sitten tuossa niin kuin sanotaan silleen vasta muutamia päiviä ennen kuin se mun varaus oli päättymässä silleen, että olisi sen koko pätkän täällä Urheassa, kun ajattelin, että ei siinä ole mitään ongelmaa. Mutta sitten kun mä tosiaan kysyin, että onnistuuko se, että jatkaa vaan sitä majoitusta siitä niin kuin eteenpäin sitten vielä pari viikkoa, niin sieltä tuli vastaus, että no itse asiassa siinä on niin kuin pari päivää, että se ei niin kuin onnistu, että siellä on niin kuin majoitus täynnä. Niin tässä nyt sitten tulin siskon luokse nyt sitten pariksi päiväksi viettämään sitten tämmöisen niin kuin väliin tässä ennen kuin menee takaisin sitten Urheaan. Mutta tämä tosiaan tässä kohti tuntuu oikeastaan aika mukavalta, että voi hetkeksi aikaa olla pois sieltä Urheasta. Sitten perinteinen nopeuspäivä, eli aamulla oli punttia, vähän tuommoista nopeusvoimaa ja sitten iltapäivässä 2 kertaa 6 kertaa 60 metriä, eli tää on silleen, kun puhutaan, että mulla on nopeuspäivä, niin silloin se on tämmönen yleensä. Terävän kiihdytyksen aina ottaa ja sitten koittaa niinku selkeästi löytää siitä niinku siirtymään semmoiseen aina niinku rennompaan juoksuun, vaikka edelleen mennään kuitenkin kovaa silleen, mutta olisi kuitenkin semmoinen, että ei niinku puristamalla vedetä näitä vetoja, mutta no en tiedä, jos nämä vetäisi silleen ihan täysillä, niin saattaisi ilme muuttua vähän tuimemmaksi, mutta vauhti ei välttämättä kiihtyisi hirveästi. No niin, paluu Urheaan ja nyt on sitten luvassa VK-treeni. Mä olin vähän silleen, että olisi kiva tehdä se matolla ihan vaan sen takia, koska tuolla ulkona on nyt jo pimeätä, että ei jaksaisi mennä tonne pihalle. Mutta sitten mä ajattelin vähän sitä, että tässä on kuitenkin tuossa talvi ja liukkaat kelit ja näin, ettei niinku oikeastaan pysty juoksemaan pihalla, niin mä ajattelin, että ei nyt anna sen pimeydenä haeta siihen, että mennään nyt sitten, kun on kuitenkin niinku pitävä maa, missä pääsee juoksemaan, niin käy nyt sitten ulkona juoksemassa toi VK.
kovan treenin päivä. Tulin tähän Leppävaaraan, sitten vedetään tuossa Kameleontin hallissa, sitten olisi 400 luvassa. Kiva juttu on se, että tänään ei tarvii vetää yksikseen, vaan saadaan vähän vieraita Oulusta. No niin, kukas täältä löytyykään? Pitkä syksy ja nyt vasta näin Jyväskylän, tai entiset Jyväskylän hurjat kohta. Oli aika tiukka setti, mutta oli kyllä kiva vetää tossa nyt porukalla sitten Topin kanssa, ja Janne oli meillä kanssa paljon vetoapuna ja juoksu noin yleisestikin tuntui silleen hyvältä, mutta niin kuin kieltämättä tämä ei nyt ihan suunniteltusti kuitenkaan onnistunut, että alku oli tosiaan 10 sarja 400, jonka jälkeen oli tarkoitus vetää sitten vielä muutama siihen päälle silleen vielä vauhikkaampaa, mutta meillä se 10 sarja meni niin kova vauhti, että meillä varsinkin siinä viimeisessä 4 alkoi vauhti kiihtymään sen verran, että se meni pikkusen yli se ensimmäinen 10 siitä, mitä oli tavoiteltu. Et sitten kun lähti vetämään niitä kovemmin vauhtisia siihen päälle vielä, niin kyllä se oli vähän jo takkis tyhjä niissä, että ei enää tuntunut kovin hyvältä ne viimeiset. Et siinä mielessä tämä ei ihan niin kuin kokonaisuutena onnistunut silleen, miten oli suunniteltu, mutta en mä kuitenkaan tähän silleen pettynyt tähän treeniin ole, vaikka nyt ei mennytkään ihan suunnitelmien mukaan. Se vaan pitää nyt sitten seuraavassa vastaavassa treenissä vähän tarkemmin katsoa se ensimmäinen, että saataisiin nimenomaan kokonaisuutena semmonen, mitä tavoitellaan. Nyt on 4 viikkoa leiriä takana ja 5. viikko lähtee. 5. viikko nyt onneksi on viimeinen, mutta kyllä tässä kieltämättä alkaa leiri tuntuu aika pitkältä tässä vaiheessa. Että vielä kun sen 3 viikon jälkeen Emil lähti pois, että mä oon tässä ollut sitten itekseni vaan, mutta kyllä tää tässä menee, mutta treenithän tässä on kulkenut hyvin ja muutenkaan ei mitään ongelmia, että siitä on kyllä tosi iloinen, mutta on se kyllä kiva päästä myös välillä kotiin sitten 5 viikon jälkeen. Täällä ollaan taas ja luvassa olisi taas tuttu setti, eli 20 x 400 metriä VK-nelkkuja. Aamulla vedin matolla tosiaan vähän pidempiä pätkiä ja nyt tulee sitten tupla VK:n toisena treeninä sitten nämä nelkut. Sen voisin tässä paljastaa silleen, että monesti kun sanotaan, että on ohjelmassa 20 x 400, niin oikeasti se on 2 x 10 x 400 metriä, koska siinä on kuitenkin se sarjapalautus, että jos tarkkoja ollaan, mutta kyllähän se nyt siistimältä kuulostaa, kun sen sanoo, että 20 x 400. Puolet tehty, 10 takana, 10 edessä. On kyllä semmonen aika hyvä fiilis vedellä näitä. Jotenkin silleen vaan juoksu vaan rullaa tosi vaivattomasti eteenpäin. Että koitin keskittyä siihen, että ei niinku lähtisi liikaa vertaamaan edelliseen kertaan, kun on tehnyt tätä. Ettei niinku nimenomaan mene liikaa niinku puskemiseksi se vauhti sitten. Että tuli jotenkin tosi luontaisesti vauhti kovemmaksi tossa ja pysy VK:lla, niin on kyllä kivahan tämmöistä treeniä on tehdä, kun se kulkee.
toi huone, mihin mut pistettiin sen mun pikku breikin jälkeen, niin siellä toi koneiston ääni, mikä täällä näissä alppimajoissa on, niin se kuuluu jotenkin poikkeuksellisen kovaa. Että kyllä näissä siis, aina näissä alppimajahuoneissa siis pitää varautua siihen, että kuuluu semmoinen pieni pihinä ja pauke siinä sitten siitä koneistosta, mutta siellä se kuului silleen normaali kovempaa kyllä, että mä aloin vaan huomaamaan silleen, että muutama viime yö mulla oli mennyt silleen aika huonoilla unilla ja sitten mä aloin just miettimään, että se voisiko olla kyllä yksi selittävä tekijä, niin sitten mä kävin pyytämässä, että pystyisinkö mä vaihtamaan takaisin tähän samaan huoneeseen, missä mä leirin aloitinkin ja nyt mä oon sitten täällä takaisin tämmöisessä mielenkiintoisessa kulmahuoneessa, mikä on tämmöinen kolmion muotoinen sitten. Eli jos mietit, että tää alppimajailu on vaan semmoista 4 seinän sisällä kököttämistä, niin tarkalleen ottaen tää on 3 seinän sisällä kököttämistä. Tänään mulla on semmonen treenikompo, että mä vedän tässä aamupäivällä 200 metrin ylämäkiä tässä kutussa paikkaa. Mutta ei ihan sitä täyttä settiä, että ei 20 kertaa vaan lyhennettynä, koska sitten iltapäivällä mä vedän vielä 100 vetoja sitten urheahallissa. Tästä kaudesta tulee nyt aika erilainen verrattuna viime kauteen, koska viime kaudella tosiaan oli EM-kisat ja olympialaiset, mikä teki sen kesän rakenteen semmoiseksi, että siinä oli aika iso paine aloittaa se kesän kisakausi niin kuin tosi aikaisin. Ja nyt sitten ensi kesänä ei ole kyllä semmoista painetta, koska kesän ainoa arvokisa on Tokion MM-kisat, ja nekin on käytännössä vasta sen kesän jälkeen, että ne on vasta syyskuun puolessa välissä, eli myöhempään kuin mitä yleensä edes jatkaa koko kisakautta. Ja nyt sitten siellä on se kauden päätavoite, että itsekin haluaisi nimenomaan siellä olla parhaassa iskussa. Et jos miettii, että mikä siinä olisi kaikkein optimaalisin, niin varmasti silleen, että jos pystyisi jo kesän alkupuolikkaan aikana niin kuin varmistamaan sen paikan siellä MM-kisoissa, niin sitten voisi jakaa sen kesän silleen selkeästi kahtia, että siinä välissä tulisi vaikka niin kuin kuukausi silleen, että ei kisaa yhtään, nyt tulee pelkkää treeniä siinä keskellä kesää. Ja sitten vähän niin kuin aloittamaan uuden kisakauden kohti sitä MM-kisaa. Mutta mä en oikein tiedä, kuinka realistinen se on itselle silleen, että pystyisi varmistamaan sen paikan siellä MM-kisoissa jo noin varhaisessa vaiheessa. Joka tapauksessa siinä pitää vähän sitä kesän rakennetta miettiä silleen, että pystyisi olemaan nimenomaan siellä loppukesässä sitten parhaassa iskussaan. Ja sitten kauden toinen päätavoite on tässä sitten lähempänä, mikä on sitten halli EM-kisat, että siellä haluaisi pärjätä sitten, että tässä hallikauden suunnittelu on kyllä jo etenemässä ja ensimmäiset hallikisat on jo silleen varmistunut. Sitten alkaisi leiri olemaan viimeistä selausta vaille valmis, että tässä nyt 5 viikkoa oltu täällä Urheassa leirillä. On ollut aika pitkän tuntunen, varsinkin tämä viimeinen viikko tuntunut ja muutenkin sille aika kova leiri, koska kaikki 5 viikkoa on silleen, no ei voi sanoa, että kaikki olisi ollut tosi kovia viikkoja, mutta niin kuin yksikään ei ollut sellainen varsinainen palauttava viikko, että niin kuin kaikki viikot on ollut semmoista aika työntäyteisiä kyllä, että nyt on kyllä tekee hyvää se, kun pääsee nyt sitten seuraavan viikon ottamaan kunnolla vähän iisimmin. Mutta ennen kuin päästään siihen, niin tässä nyt on tosiaan vielä jäljellä se viimeinen silaus, eli tämän 5-viikkoisen jakson alussa mä vedin tuolla Pajulahdessa 6 kertaa tonnin niin kuin kontrollitreeninä. Ja nyt mä sitten tässä on paluumatkalla vielä pysähtymässä Pajulahteen sitten, että teen siellä vielä tälleen niin kuin leirin päätteeksi sitten sen saman 6 kertaa tonnia. Mielenkiintoista nähdä, miltä se nyt sitten kulkee silleen verrattuna siihen 5 viikon takaisin. Meni kyllä hyvin noi tonnit, että oli sille fiiliksen ja laktaattien puolesta sille aika eri mies vetämässä noita tonneja siihen 5 viikon takaisin verrattuna, mikä nyt oli toki kyllä sille odotettavissakin, kun noi leirin VK-treenit on mennyt sen verran hyvin, että odotin, että tommoset niinku kestävyysominaisuudet on aika hyvällä mallilla tässä kohti. Että tästä on nyt hyvä tosiaan jatkaa ja ensi viikko on aika paljon iisimpi, minkä jälkeen sitten palataan taas koviin treeneihin. Että ei muuta kuin paina tykkäys, tilaa kanava. Oikein paljon kiitoksia Super Thanksista ja kippari kuittaa.